No, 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 no. Pyykkysyks mä lupaan, että mä saan sulta kysyä, saaks mä kysyä sulta paljon sulla on maksaa? Joo, mä kysyn sulta mitä mä haluun. Jos sulla on ongelma, me kysy petskoita. Yeah, mulla on silloin aika really kimässä. Aika really chatken, aika really kimänei, aika kimäsei, aika really pesää, aika mäkä kimäsei. Yeah. Kuka kysyy multa, että mitä sä teet? Kuka uskaltaa kysyä, mitä sä teet? Kaikki uskaltaa, mut yksi ei uskalla. Ja just. Jos sulla on ongelma, niin sano mulle heti. Mä en oo semmonen parantajakin. Joo, voi puhua mulle vaikka aina. Yeah. Mä en kerro mistään. Joo, mä pidän salaisuukset. So check this. Yeah. Tässä on yksi biifi.